Mulla on vähän pystyvänä sinne. Tää on joku ihan purkki. Ai saatana. Siellä on jotain vittu elukoja sisällä. Vittu helvetti. Trollipurkki. Hei, Venat, pistolimies. Mitä? Mitä? Hyvän tahdon eläinä. Kiitos. Muistakaa se kun nähdään ensi kerralla. Joo. Muistetaan. Muistetaan. Noniin, ROC-rakentelu alkaa. Tallennus päättyy. Vittu tuo jahtas joku varjojen kuningas tuolla puolella. Tiedätkö? Missä ROC on? Eronen. Mä olin Erosen kanssa viemässä. Mitä? Me ollaan eksyneitä miehiä. Mikäs sä oot? Mitäs? Mä tuttelen semmoista nimeä kuin Dante. Onko se ne artefakteja? Ei olla löydetty. Ei mitään arvokkaita ainakaan. Näyttäis vasta kolmion malli. Näitä lorvi. Mitä? Semmoisesta ensin. Mitä? Satapallo. Satapappa. Ei paha. Erona, missä oot? Pitäisikö pitäis lorvitella? Erona urana. Pitäisikö hakea se? Hei! Mitä jos... meillä on yksi tuttu, kenellä on. Teillä on yksi tuttu, kenellä on vai? Erone. Onko se tietoa vahvista vähän lisää? No, mä voin antaa tän ilmoitustua, kun olette kavereita. Eli tuolla baanin lähestyllä vahvista. Mä en tiedä miten se sinne asti päästä, mutta siellä nyt sitten mä liikkuu semmoinen. Saatiin just puhelimen löydä. Ok. Erone. On. Onks tuossa lorva? Ei enää. Ne tuntee mut. Hei, auditaanko se? Mennään. Onko se hyvin? Onko se päällä? Ei perkele. Helvettiä! Kuka ampuu? Sähkövika pyssyssä. Sähkövika pystyssä. Onko teillä liian onnellinen liipasisormi? Olisin päässyt pois tuolta. Abdu, no mukaan näyttää. Olisin päässyt pois. Kärsinyt viimeiset 5 tuntia täällä. Löytyy astetta isompi artefakti. Huomio. Varjo! Siellä on vihollisia jäljellä. Vielä on kesä jäljellä.
No jätkät yks antoi mun 400. Sanoi, että tuu ampumaan teijät. Mä livistä. Ne antoi sun etukäteen rahat. Antoiko se sun etukäteen rahat? Mä haluun armeijasta eroa. Minkä takia? Se on ihan hirveet. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä saan poistua sieltä tukikohdasta. Ei pysähdytä. Tämmönen heads up, mun ase ei toimi. Älä ammuta. Rinteen! Täällä on 1 tai 2. Yksi pois ainakin. Katsokaa varjoille. 2 ajaa tonne alas. 2 varjoille. Joilla sarja tuli vähemmän miehiä. 2. Erkka. Alarinteeseen. Sama reitti kun me tultiinkin nyt takaisin alas. Tai itse asiassa nyt näitten perään, kun nää on vielä tässä. Heittää nappia. Nappia? Heittää nappia. Mitä nappia? Siis Nappia. headsetti. Kuulaa. Ei. Onko sulla paukkui? Onko sulla paukkui? Ei, mulla on kuin vemppupistooli. No onks tos paukkui? Joku vähän. Juokse. Se on mitään. Mulla ei oo paukkui. Anna mulla pisto. Jokaisen ilmoitutaan heti ilmoituksia, jos jostain tulee jo. Kädellään suojien takaa. Onko kaikki lähtenyt kohteeseen? Kello jokin kanssa. Pois! Juokse, mun pitää ladata. Voima. Varo. Oi, sori vittu. Mä kaivan. Siihen johonkin. No niin, ryhmät eteenpäin! Tässä pelastettu tossa edessä. Missä? Ei näy. Oliko siellä haavoittunut jossain? Se on semmonen aukea ränni, niin se on siellä jossain tää. Vähän aukeampi ränni. Vapaat, juoksa hengissä? Olen. Hyvä. Pistele niitä äijä sieltä takkaan tähän rinnalle. Takaa kaikki eteenpäin! Yksi lähti karkuun! Eteenpäin! Lähti karkuun. Oikealle karkuun! Yksi karkurikin tulee. Noniin. Sitten suoja-asema tähän ja lääkittää. Ei haju. Joo. Siilipuolustukseen ja lääkintämies tonne. Osu. Varovasti, tässä voi olla ympäri. Varjoi vai? Niin. Meillä on punainen pallo. Kenellä? Meillä. Kärjiä. Eikö se ole rohto? Ei kun toi on just mikä karkottaa. Toi soistu. Jes. Soistu, joo. Ja sit varjo alkaa näkymään. Me vedetään kaikki yhteen kliin. Joo, ja pallo siihen ja sit se karkottaa. Eli pallomiehen ympärillä.
Tiivistä välein. Pitäisikö se olla Tukholmiehellä? Koska etumiehen pitää pystyä ampumaan, jos tulee jotain. Miksi sä muuten edes niistä olit siellä? Miksi sä pysynyt tässä näin? Älä juokse. Ei se osaa. Mikä se oli? Kuka se oli? Juoksalta halta.